Hirvi! Hampaat on läskön niin maistamassa Mattilaros smoked heliumi et rootspano. Jahas, tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. Otetaanpa sitä nyt kalavua pois. No, tuoksu nyt on semmonen, ei nyt mikään älyttömän luotaan työntävä, mutta tuolta se näyttää. Otetaanpa sitä lusikka rumaan käteen ja sieltä siihen ja annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Tääkin vähän omituisen makusta. Kokeillaanpa tuota heliumia ihan pelkästään. Se on aika mautonta. Olisin odottanut, että se lukee smoked heliumi, että niin siinä tuli savun makuakin, mutta eipä siitä hirveästi tule. Ja porkkana ja polsterinaakkaa. Noin rootsit ilmeisesti. No, kyllä tätä nyt syödä pystyy, mutta ei tämä nyt mitään hirmu erikoista ole. Ne vois pistää jotain makua antamaan, niin pistetään mangosili soosia. Heti on toi mukavan pikantin säväyksen. Aika pieni annos, 280 grammaa. Tämä oli muistaakseni aika kallis. Eikä tullut melkein 5 euroa. Ei saa kyllä vielä euroa siis paljon mahan täytettä. Että vieläkö ei ole lihaakaan tässä yhtään, tai silleen mitenkään hirmu täyttävä täkään edes. No ei ole hirveästi tuota heliumia tullut syötyä missään tuota sapuskoissa. Sitä aika harvassa on. Tätä tuskin tulee toista kertaa ostettua.
Tämäkin on varmaan noita, tämä sen takia tullut, kun pakko joku vegetuote tehdä. Kaikille pupuruoan ystäville. Ne kaksi muuta lihaversiota, niin nehän tuolla mulla odottaa Jaakobassa vielä. Mä ajattelin tämä käydä ensimmäisenä läpi. Tätä nyt sillä ei voi oikein suositella. Nuo helmit, ne on vähän tämmöisiä kumisia paloja täällä. Vähän kuin pesusientä, märkää pesusientä myklyttelis. Ja olisin kyllä tuota savunmakua toivonut, mutta sitä ei nyt saanut. Sinne meni. No, arvonnaksi tälle en mä voi antaa kuin 1,5/5, mutta onhan sekin tällaiselle tuotteelle jo kovat pisteet. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän niin punaista maitoa. Oi. Tekipäs se hypyä. Noin, mukavat päivät. Se on moritonkin.